No niin, eli nyt sellainen spessu, mitä varmasti kukaan ei odottanut, kukaan ei halunnut, kukaan ei taatte, mutta tehdään nyt kumminkin. Eli tämä spesiaali on tästä tankista, KB3. Ja miksi? Niin toi tekstilistä kun katsoo, täällä on KB3. Ja siitä tulee sitten tämä tuplaputkilinja tulee tähän näin. En tiedä miten nämä siirrytään näin, mutta joka tapauksessa alkaa tästä tanke, tai tästä menee niin IS-versio 2 tai kuten tällaiseen. Mutta joka tapauksessa, niin jos haluaa sen nopeasti, niin silloin tästä KV3 takaisin talle ja accelerate glutening pois päältä. Mä oon pelannut tällä, mä en nyt tiedä kuinka monta ottelua, mutta niihin loppujen lopuksi hirveän monta pistetään päälle ja sitten eli tuo Holiday Opsin ja sitten täältä pistin vielä näitä päälle ja sitten on ollut 5x sun muuta, eli tää on mennyt aika vauhdilla tää näin. Nyt mulla on 80 000 expoa tuolla. Ja kun tektiltä kattoo, niin tiel 8 tankit vaatii sellaisen, olisiko mun tässä jotain hevejä, mitä ei ole tutkittu. Niin 8 tiellä, joo, eli tuossa esimerkiksi 100 tonnia, 90 tonnia, niin se on sellainen niin kuin 80 110 tonnin, mitä toi tulee vaatimaan mun arvion mukaan, niin experience, mä jätän se varmaan tuon 80 tonnia. Ja tästä onkin sanonut, että ei oikeastaan ole mitään hyvää. Siis jos tosta katsoo, niin ihan hyvä damage. No itse asiassa otan tuon research, niin se on, puhutaan niistä muutama. Joo, eli tykki. Lataa hemmetin kauan, iso kalipeli, se on hyvä puoli siinä. Eli se overmatch on joitain armeita. Penetration ei ole mitään ekone. Äärimmäisen epätäkkä, kestää tosi kauan tähdätä. Sitten toi tykkitoini, 130 milliä joka puolella. Eli se on siitä, että jos on takapäin ja tykkitoini, niin saattaa jopa paljon se kimmota. Radios nyt ei ole puhu mitään. Ei liiku. Eli tällainen. Ja sitten miehistä mulla on tällä hetkellä, niin tää on siis raavittu kasa jostain kaikista muista tankeista, mitä mulla on. Eli nää entisen jonkun muun tankin näitä juttuja. Eli tää kun katsoo, että täällä on kaikenlaan mitaleja, mutta tää ei tosissaan tästä ei hyvin montaa patladutia tällä linjalla saa. Eli tää on raavittu kasaa ja ihan jostain muualta. Eli nää on niin kuin joku muun tankin miestä alun perin ollut. Ja tällä hetkellä mulla ei edes pia toiminnassa, koska täällä on tällainen ihan pespuopi Jannu. Ja täältä, eli ja sitten tää on muistaakseni, mitä olisin ottaa artilleystä. Artilleystä, nää kaksi tänne. Eli tää on ihan täysin jostain muualta otettu miehistä. Ja sitten kun haluatte katsoa, niin mitä mä katson noista videoista, What Developed Dialysis ja muista. Niin. Tää on se miesten layoutti, mikä niissä tulee olemaan. Eli siellä on komentaja, ampuja, ajaja ja kaksi lataajaa. Eli se kannattaa huomata. Tää on se pömmitankki tietysti, mikä siihen tulee. Mutta sen takia täällä on nyt pelattu. Ja joo, venäläinen tankki. Mitä päästä muuta sanomaan? Sitten puhutaan lisää peleissä. Eli ei muuta kuin peleihin. Joo, eli aloitetaan toi ottelu, tai siis tää spesiaali nimi KV3:lla ja ollaan Mannerheim aineessa, kyllä. Eli tällä lähdetään liikkeelle, katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ja tie 9 ottelu. Eli nyt en ole muuten varma, onko tässä vaiheessa mulla päästä ottelujärjestössä. Mä vaihdan tuolta.
Nautaa katsoa tällä hetkellä. Kaita nautaa. Joo. Eli toi vartivaasan. Niin toi mun naama tonne. Eikö se on paljon pitää olla, kun se ei ole paremmin. Joka tapauksessa. Nyt mä haluaisin vaan tuottaa näkyviin. Kiasus tää on ongelmallinen. Ei. Noni, nyt osu. Toivottavasti se pysyisi, kun se on mulle laitettu noin. Niin ehkä toi on paljon paikka loppuun, kun tulee naamalle. Vaikka mä edelleen haluaisin nyt olla. Ja mentiin tänne, minne yleensä hevit menee. Etikkä etelään. Ja täältä pääsee Huldanasta ampumaan, mutta tietysti se, että joku E75 vetää tästä läpi, että ihan niinku koska vaan. Leopardi vetää T30 ennenkin, niin vissiin. Mä en tiedä oikein, mikä on takki, se on mullista. Eikä tuu. Ja täältä lähdetään katsoa, mitä löydetään. Mutta ei mennäkään Huldanasta käydä katsoa samaa täältä, mutta katsoa T30. Ai, ja sitten ei huudu oikeastaan mitään. Mut miksi se ei kuollu? Mut joka tapauksessa, niin tuleeko se? Se on saanut puolet mun hipajasta ylittäkin, niin yhden laukkaksella menemään. Ja sen ei tarvitse tähdätä. Se menee kyllä läpi. Niitä ylähtää. Eli kritiikali vaan on nyt saampu. Mä tiedän sen lataosaajan, mulla on itsellä ollut joskus toi. Mä lataan nopeammin kuin se. Ja se on maailma. Jes, 62 pöydä makea. Siihen noin on, mutta sain kumminkin tietysti sen teinien pois päältä. Niin pois peristä, niin se on niin kuin enemmän kuin 100 jännistä tässä vaiheessa. Ja täällä mennään eteenpäin. Ja tästä ei tule siis mikään kauhean nopea spesiaali, koska tämä tankkee kauhean nopea. E75. Tykki toinen sivusta. Takaisin tiei. Wow. 4-1, eli meillä meni myös pohjassa ihan hyvin. Siellä on noin kestoanalainen tankki. Aha, spotted on loilainen. Vai itse mulle ei tullut spotteista tätä tosta? No niin. Käytiin kurkkaamassa ja hetkinen, mitäs tuossa tapahtui? Itse kun menin katsomaan taas, mutta käytiin kurkkaamassa, otettiin muutamat osumat sitä itteensä. Ai, se hyppäs näin paljon taaksepäin, joo. Minkäs teet? Eli se tuli niinku heti tuli paikapaletta, mutta tuli vähän spottia sieltä. Aha, mulla on kasi osunut mihinkään. Mutta se nyt ei ollut mikään yllätys tällä tankilla ammuttaessa. Vaikka tietysti kaikilla on tämä juttu, että Stalin on ajanut puolet, että täältä. Mut. Ei ihan niinkään. Osu tuon kuolleensa tankki. Latausaika on aika pitkä tässä. Mutta jos tuolla toi helkätti. Mä en saa tarvittua putkea siitä. Näitä tulee paljon tässä. Tää ei vaan niinku osu silmiin tähtää. Noni. Joo, ton kylkipanssa ei kestä kyllä mitään, koska mulla on kumminkin tässä niin iso putki, niin tuo overmatchaa tuon alemmalle, eli se menee sen takia, se menee tuosta läpi, että noin helposti. Vaikka se olisi kuinka jyrkäs kulmassa, mutta tuo menee sen takia, se menee läpi siitä. Sitten tuolla olisi niin kuin, vaikka ei mitä. Ohi. Ja latausaika, ei se toi tähtäysaikana, aika. Jumala, tämä on pitkä. Se oli tuolla, mutta en osunut siihen. Sitten tuolla on Skorpion ja LHM vielä. Liiku. Nyt mennään täysin 19 tunnissa. Mutta hyökkäyksen kälkenä ja
voittia Serkanin tota Heavylättiä ysi ottelussa, niin se oli sellainen niin kuin ei tällä näin hyviä ottelut yleensä tuu. Liikku. Kela ei se tela lopu. Ei lopu. Ja mä oon ollut hyökkäyksen kälkänä, niin kaikki muut tot mun takaa tulee mun ohi. Hoidista lähtee. Siinä meni kans ysikin jo tankki. No, sieltä tullaan ohitte niin kun onnista lähtee. Yritin pysyä mukana sen päältä, että saatais niin jotain. Saatais vielä viimeinen, niin mä laitan 8% putkeen, koska viimeinen, mikä se oli jäljellä, on RHM. Täysi. Aha, meidän yksi kuoli. Nyt mut on nähty. Hyvä, se ampui jotain muuta kuin minua. Se on siltä seuraava pitkä latausaika, että meidän pitäisi ehtiä sen kimppuun, että saadaan kaveri toisen kylään, ja sitten jos ei näe mitään mahdollista siellä. Kyllä, kielon päälle. Joo. Tän näköinen oli tää ottelu tässä, ja mulla on loppuskin tästä. Mä meinaan otin nytkin muutama kappale muistiin, niin mä pistän ne tähän perään, jos mä muistan. Joo, eli tässä se KV3 tota, ottelu, niin toi E75 Damakea ja tappo Leopardi T30 Luulainen 40-tonniseen, ei paljon Damakea, mutta hyvin spotting ja RHM spotting ja superhelkätti. No, nyt mä saan blokattua vähän se. Mut tälle tankille tossa tota matchmakingissa niin aika jumalainen ottelu. Etenkin siis minulta. Eli siitä tuli vähän semmoinen kaikkein kivoin juttu ja noin 20 boksia tuli siitä. Pissi. Eli tota Teamscore. Ja sitten detailit, mut mulla on se tota mä en sillä bonus päällä, niin ton verran tuli tosta. Eli tää on tosissaan menossa siihen, että saadaan joskus toi tota ne tuplapiippu tektyi eteenpäin. Eli tossa. Ja joku juttu näin. Mutta tota toi hemmetti, eli tän näköinen tankki. All right. Ja siinä oli KV3 loppuskeinit. Seuraavaa ehkä, tai niin edelleen. Joka tapauksessa, pises. KV3, yllättäen, koska KV3 on myös pessua. Anteeksi. Pietä yskää. Joo. Mainz. Hill or Death, mutta tällä nyt ei ikinä nähnyt sitä. Mä otan vaan muille tilaa. Eli silloin sä oot hitaalla hevillä tai hitaalla teiniällä, niin anna tilaa muille. Se on sellainen niin kun, hyvä vinkki, mitä tuossa alussa voi tehdä. Antaa tilaa niille tankille, jotka oikeasti ehtii johonkin. Tuli näkyviin. King Tiger pingas tonne päin, hyvä idea. Lähdetään tuon suuntaan. Koska meillä on hilli, mulle mitään hyötyä lähteä tonne maallekin. Lähdetään pitämään tätä puolta. Ja onneksi toi näki tuon 7.3, missä on tulossa, niin mä saan varautua siihen. Noni, tules nyt. Siinä maahan missä painetaan. Ai, mulla oli haittu tosiaan putkes. Et sä muista läpi saa. Tuosta kuvakulmasta. Pysy vaan siinä, niin muut vaan ampuu sua. Ja mulle spottia. No älä nyt karkuun lähde. No joo.
Eli tässä ollaan sen takia, että ne ei pääse vaan tappuvat läpi. Tämä on niin kuin, mä pidän tätä linjaa tässä, tätä pläkkiä. Koska meillä on hilliä, ne pääsee sieltä hyökkäilemään ja meillä on tuo saali. Ja se ei pääse meidän selkään vaan yksikästi. Mulla ei edelleen haastu tosiaan, koska mä luulen, että mä olin vetänyt tätä keulaa. Jos se pitää alapelin piilossa, niin mä en saa tosta läpi itse muuta. Alapelti. No joo, se ampui meikäläistä toi. Mä ammuin sitä. No! Tuskin yksi olisi voittanut sitä. Sitten. Jaa. Tuolla yllättäen tuolla tuossa puskassa on taas joku. Ja nyt, mitä mä tein tässä vaiheessa? Mä en voi missään tapauksessa lähteä täältä näin, tällä hitaudella ja tällä panssailla lähteä eteenpäin hyökkäämään näiden kippuun. Musta ei mitään hyöty lähteä täältä kiertämään. Mä oon täysin hyödytänyt. Täytyy vaan toivoa, että niin tulee ammuttavaksi. Ja että toi, niin kun tuolla on tota TD, toi HTC. Niin tässä tää takapuskissa, mitä sä teet heavillä tässä vaiheessa? Mikä ei ehdi mihinkään, tuolla. Toti tässä, että mä en saisi läpittää. Joten pääsen vähän saakaan hyökkäämään, kunnes se tulee taas takaisin. Ja sit mä oon taas ihan kusessa, jos se sammukin taikoja. Noniin. Tää on niinku niin turhauttavaa tässä vaiheessa, että pelata kun täällä on helvetin teemillä. Kato nyt ja se on läpittely, koska mä olin niin hangun, että tuli siihen. Mä en voi hyökätä täältä. Ennen kuin tää täysin koko tilanne on täysin ohi. Tää on niinku... Puska TD pitäisi kieltää. Tässä on puska TD, jos on kaksi TD, pitäisi olla yksi aet. Ja niin edelleen, eli jee. Yeah. Eli aina siis se, että toi pitäisi olla kahta tiedetä vastaan, niin pitäisi olla yksi ajate, että saadaan jotain aikaiseksi niin kuin puettua noita kämppejä. Tää ottelu olisi ollut varmaan muuten ihan tosi kiva, mutta tosissaan kun toi oli taas tuolla yksi, niin on ollut puske. Eli toi on niin kuin sellainen, mistä mä en tykkää tässä pelissä. Ja Kaelia ja Assaute. Eli meidän pitäisi hyökätä. Ja noiden pitäisi puolustaa. Ja tässä mennään, eli sitä on yleisestä KV3, kuten näkyy. Nyt ollaan 8-7 johtamassa. Niin vähän paljon matchmakingia kuin sinne ensimmäisenä tuossa. Vaikka se meni kyllä hyvin, kun saatiin ammuttua, että vaikka penetration tässä ei niin kauheasti ole, mutta... Mutta tämä onkin tällainen lähitaistelija Prore, josta vaan ikinä pääsee lähitaisteluun, siis se on se. Ei sitä tästä kovempaa menee. Mä olin ihan varma, että mä asuin siellä, kun se tuli tuon 270, ettei se olekaan mun laukaus. Ei se ole enää, mutta toi yksi. Ne saa muut hoitaa, mä siihen kumminkaan osu. Taas vähän vauhtia lisää. Päästään. Mä ei tarvitse tosta. En osunut. Joko nytte? Yritän etsiä, en löydä. Sitten kieltää kiven täältä puolelta. Eteenpäin. 1-3.
mä en ole vielä ehtinyt käydä jos tappelua, vaikka... No, oot tietysti kysynyt, kato. Niin onks se meni jo tonne? Sitä ei saisi päästä tonne. No, mutta saapa tuo. Ei kiinnosta minua tällä hetkellä. Mä kiinnostan tällä hetkellä täällä tää taistelu. Mennään sinne taisteluun. Panteri vastaa, Lööve vastaa, B... 4-3. Ah, meillä tulee kans Lööve täältä. Nyt mä päästiin tappelemaan. Kyllä se jonkun aika kesti, kenen nyt tänne päästiin. Ah, kato! Mä rikosoin omasta itsestäni. Ja... Täällä vaan pitää valita tuon taustan, että kuullaan, missä tuot niinku millaista liittää muualta. Kritiikka oli vaan, mutta sitten sinänsä tuntui vähän painetta sieltä. Au! Joo, mä oon ihan liian tuon niinku... Sivuttaen tää suunta, sulla on enemmän niinku keula tonne päin. Jaha, ajati. Odotan taas tunnia pois. Ei se mikään mennä tuossa. Kato, nyt mä sain käyttää itseäni vähän enemmän. Fiksua suuntaan, musta vaikea mennä läpi. Nyt musta on vaikea päästä läpi, koska se panteen käypä pystyy edestä onneksi. Ja taas. No nyt mä otin tuota stunnin pois. Ja. Kilometrin myöhässä tuosta. Ja tuot tulee tuolta, neloslinjat tulee kuuloon. Ah, tiikeli. Melkein osuin. Nappi on pohjas, jo. Ei osunut. Eli tää ei niinku maailman tarkin ole tunnissaan. Jaha. Jos varmaan ampuu tähtäämättä, niin on näkökanta tähtää. Noni, EVR. On tulossa takapäitä. Käännetään. Ja Felgen on toisella puolella. Skorpioni. Ei, kun se ei kuollut. Nyt tulee kultaa aika lailla. No joo, tällainen ottelu tällä kertaa tästä. Mutta tossa näkyy niinku selkeästi siis se, että kuinka epätarkka toi on. Tosiaan ei silloin loppujen lopuksi tämän ottelun lopputuloksen kanssa mitään tekemistä, mutta näin. Seuraavaa. Tässäkin muistakin on loppuskin, muistaakseni. En nyt ole varma. Anyway. Kaili ja toiselta puolta Assaatti. Mut täytyy tämän defendaan. Vähän nappi. Soi. Mä kirjoitin tuohon, että holding north. Hold the north, hold door. Ei sen tässä hold door. Mutta toi. Ja mä laitan... Mulla taas haiskuossa putkessa ja vaan siis sen käyttää. Mulla yleensä aina on ensimmäisenä hoi putkessa, kun on nykyään niitä laitteja, pyörälaitteja ja muuta, niin en mä niin osu muuten. Täällä mä oon osu ehkä vielä ja toivottavasti laittaa jotain damakea, vaikka enkaan sen tai jotain muuta. Ja meillä meni aika riskeä tästä kohtaa toi KV yksilössä ja toi Puncher ja IV. Tässä se kannatti, se HE-putkessa. Eli mä saan sitä telan irti samaan aikaan, muut se tapettuu se siihen.
Eli toi on se syy, minkä takia mulla on HE tuolla. Kato, 5-9-16. Mitä sä siellä teet? Susta ei hyötyä siellä loppujen lopuksi. Laitin tehtävä sulle keskellä kylmässä. Tässä kaitossa. Tää alue on laitteen temmelyskenttä. Ja. Voiks tästä mitään nopeammin? Joo. Koska tää voi vaan kiinni tähän määrittää. Niin. Ah! Panssarisuppeli lähti siinä. Ei sun suppeli, vaan panssar IV. Ja siinä lähti myös meidän KVX S, ennen kuin mä ehdin tappeluun. IS on tulossa jo. Ennen kuin se pääsee ampumaan mua. Vapaasti. Ja mä oon nyt yksin täällä. Nyt mä pysähdyin, niin mä kirjoitan chattiin. I will need assistance, niin mä tarvitsen apua täällä. Ja sitten vielä laitoin helvin perään, että niinku missä. Nyt kun katsoo tässä näin, niin mä oon täysin yksin tällä puolella. IS näkee mut. Ai ai ai, kun en ollut valmista tosiaan, se oikeesti tulee yli sieltä. Noin! Onneksi mun tykki toisessakin toi panssoja. Ja sieltä tulee tossa sitä apua. Se oli thanks you, ei thank you, mun piti käyttää, mutta tuli thanks you nimellä. Niiden alati ampumaan. So what? Nyt vasta korjasin toi. Ja otetaan pientä aitasuojatat. Ja sitten tosta tankki, niin se olen tankki. 8-3. Niin se pysähti täysin tähän. Niiden tuohon, että meillä oli niin paljon tulitukea tuossa taustalla. Mä en tajunnut, että sitä on noin paljon. Mä olin ihan varma, että mä kuolen tuohon. Mitäkäs se meinas? No joo. Otetaan yhden speedia vähän se. Kiivetään vähän nopeampaa, kiivetään. Sitten mä kiitin vielä tiimiä, thank you for the peer support. Olis pitänyt tarjota loppuun asti. Ja näin. Tässä ei enää tapahdu mitään muuta. Jossa siellä se on. Mennäänkö putkista? Noin. Mut tän näköinen VS ja tällainen nopea puolustus tuosta. Ja tässä laittaa tästä tasolla sen loppuskentän edestä. Joo, eli nyt on vaihdettu KV3 siis tähän festivetankiksi. Mitään bonuksia ei näistä ole päällä, mutta toi oli kyllä, että tiimi antoi hemmetin hyvää tulitukea. Jotain muutakin voi juttua, että tuli, mutta en oikein niistä. Toi oli kiva. Ja sitten no ei ollut tonnin expo, mutta se tuntui kyllä tehokkaalta hotellilta, mitä siinä meni. Detailit ja projekti. Tossa 10 600 klik 13 400
teki on hyvää tolleen noin. Eli tällä. Tämä ei todellakaan siis ole hyvä tankki vieläkään, mutta ISA blokattiin ja sitten no Tosten ei ollut ihme tuota blokattiin. Trackki hoitettiin. Commander Gunner ja olis vähän explosive. Ei varmaan, mutta se meni jotain. Ja hyvin näitä tuli aggressiivisesti hakea, mutta kato Elkki. Missä vaiheessa mä oon tätä Elkkiä? Aika niin se oli siinä alussa ihan. Totta, se oli high explosive. Eli joo. Fireboy effect. Anyway. Näin. Okei, okay, joo. Sitten overloadista. Loadissa. Eli reploista mä joudun nettimään tämän, niin se oli siis D-Day on tämän nimi siellä reploissa, niin tämän kautta, mutta overload, spawn more overloads, Starcraft 2. Toi on riissy. Siinä on jollakin väikkää, että kammat tuossa. 7.3. Eli tuplaputkista, mihin tääkin on menossa joskus. Joskus, kun ne saa sen ajettua tähän peliin. Laitas vähän lisää vauhtia, koska tässä nyt ei tapahtunut mitään. Mut nähtiin noin 2 raittia. Joo, katos meidän toi Premium TD-osu tuohon noin EBL:ään. Ja sit mä katsot, että meillä on tosi vähän porukkaa tässä. Tällä alueella. Eli täällä. Sen takia meni itse tänne. Hei SP1. Että muista läpinsä tuossa kulmasta. Eli käytiin antaa SP1:lle pieni muistus siitä, että se on ehkä vähän jäädessä. Mutta meillä on edelleen tosi vähän täällä 8-0 linjalla. Tähän on 107 linjasta eteenpäin. Renegade kullalla. Oi, miksi käyttää kultaa? Chili on päässyt länkkäämään meidän Birdin. Pyytää apua. Menee niin kovaa kuin ikinä pääsen. Ja tykki toinen ei taivuta. Superhelkätti ampu. Noita vaan saattoi äkkiä pois, mutta onneksi meidän hotkissa menee sinne. Ja PD ehti kuolla. Ennen kuin hotkissa ehti ampua. Thank you team. Sanoo tuo PD, mutta yritin auttaa niin nopeasti pystyyn. Otin vielä iskellä high explosilla laittaa toi, jos olisi vaikka sattunut kuolemaan. Kuolemaan, niin sitten ei olisi pitänyt tähdätä, mutta niin, en tiedä. Jee, mä saan spottia. Taas P1 on edelleen tuolla, mikä yrittää valottaa tänne alueelle. Hyvä, että meillä on kylläkin, niin joku täällä, toi meidän sentuoja, niin on tuolla taustalla, hyvin taustalla, täällä, ampumassa sivaissa, joku menee. Mä ei tee kovin monta tankkia pitämässä tätä puolta. Ei mun tarkkuudella ei kannata ton tankin tarkkuudella lähteä ampumaan tuosta. Nyt se SP1 lähti, TPR tiputti sen. Ollaan saatu pidetty tää puoli. Ja mä en tajua miten tuonne rannalle joku edes vittiin mennä. Tuo ykkös-kakkoslinjalle. Mä en oo ollut siellä. Yhdessä ottelussa on ollut, niin mitä mä tässä on ollut, niin yhdessä ottelussa koko vuoden historian aikana mä oon ollut siellä. Niin nyt taisi mennyt sinne suoraan, sanotaan näin. On mä sinne joskus mennyt jotakuta jahtaamaan sitten, kun on yksi henkistä tai muuta. Mut mun mielestä siellä jatkaa saattaa olistella.
saatan olla väärässä, mutta tämä on niin mun oma henkilökohtainen mielipide. Että tuota rannalta ei jatkaa sitä tätä kannattaa. Ja mennään tästä sitten läpi, kun alkaa lehniä, niin... Mitä? Tuliko superhelkkä tyyli siitä? Tuli. Kaheli. Kannattiko? Ei kannattanut. Eli eteenpäin. Tuossa kaksi tosi väissä hipaissa, eli jotain saas hoeaa sitä varmaan läpi niistä. Tai tuottaisi tapettua. Kun vaan löytyisi kohta. Siinä. Oi. Rennikeni pääsi ampumaan sillä kullalla taas mua. No mukaan taas pääsi kulta, vaikka se ottelu on selkeästi hävitty. Jännittävää. Aha. No, jos ei muuta, niin ammutaan pikseliin sitten. Koska pikseli ei aikaisemmin lausuttu, niin nyt osuttiin. Ja olis pitänyt ampua Renegadea. No, joo. Mut tällainen ottelu täällä Overlordissa eli D-Dayssä. Jees, ja päivä viimeinen, niin KV3:lla. Tuolla, eli completionit ja muut, ja sitten vielä tuolta toi päälle. No, 10 tonni, 46 tonni tuli tänään tuolle. Ja jos taas katsoo, by vehicle. Tossa. Yhdeksän ottelu. Joo, tolle ei mennyt kovin kovaa. Eikä tolle. Mut joo. Eli jos meinaa kynnätä tolla tavalla, kun tulee viime mission, niin saa 500 experience ja sun muuta. Ei tolle enää näkyy täällä. Joo, enää. Niin silloin vasta kannattaa laittaa sitä holiday ja sitten vetää läpitte niin yhdellä tankilla. Tulee nopeasti XP:stä sumuun, niin tulee sitä. Se on vaan kertoo. Joo, avoimella, eli mä olin nokkassa. Ja tietysti ottelu. Tietysti seiskalla. Eli nyt on niin kuin... Ei ollenkaan hyvä juttu tälle tankille. Näin niin kuin jos ajatellaan... Aakeet, laakeita paljon. Ajattia ei ole kuin yksi. Mutta tämä on myös sellainen, että tämä on vähän se niin tuotua, mitä tämä on tullut käyttelyssä. Mä taas Simplespeedia. Ja taas ensimmäisenä laitoksia putkeen. Syyn tiedättekin vaan. Jos sattuu olemaan joku, jota ampuu tästä näin. Tiedä siihen damakeen. Ja tässä vaiheessa mä katsoin, että okei, tonne menee ja kaikki noi isot hevit. Mä en loppujen lopuksi tee niin paljon. Niin. Ja, mutta sen mä tiedän, että tässä nipaamisen tästä tankista ei ole. Ei todellakaan. Eli jota... Koitetaan näkyy tossa ketään, että ne olis näkynyt nähnyt kyllä mut, jos mä en ollut tossa. Ja tässä on mun oltava lähellä. Kato, siellä näkyy joku. Käänny. Tuleeko tuohon välikköön? No tonne. Ei tullu. Koitti ampua. Tuleeko valoihin? Se on se idea tosta aikista. En tullut. Mulla siis on sikseen se tässä. Joten koska mä en tullut valoihin, niin mä teen tämän, minkä mä tää kausen laittaan tuolta merillä. Nyt mä teen sen työn 7 heavy levy ottelussa. Eli mä lähden täältä spottaamaan
tämän vihreän keikon, mikä elikoin. Eli tää, jos mä olisin ollut top tier heavy, niin mä olisin mennyt mäelle. Koska se tarvitaan pansaa ja tuli voimaa. Mutta kun mä oon taas tähän tankki, millä ei käytännössä tee yhtään mitään tässä, niin että toi, kato, mä näin ton tuolta proxyspottasin. TV. Täältä tulee tällainen tankki. Ja tosta mä voin saa jopa läpitykkitoinnista tai mistä tahansa. Kato! Näkyy Stutzwagoni. Se onkin vähän pahempi vastustaja, mutta sitä saa muut voidella kuin minä. Eli toi, tätä en ehkä suosittele suoraan tekemään tällä tankilla tällaista vetoa. Että tulee tosta läpi, että mennään yleensä tossa se vastustaja kumminkin ampumassa, että se kyllä kuolee siinä välissä. Olis mun ampuma. Ja tuolla, siis toi kivi, mikä tuolla on, mistä on E75 on, niin se on todella ajastuttava, koska se pystyy olla hyvin piilossa. Ei vaan. Eli toi kivi, missä toi yksi on, niin siellä on tosiaan tämä paikka, niin että se pystyy ampumaan suojaa tähän. Heti kun tulee ylös. Aha, skorpioni! Nyt sen... Ja ohi. Just tuon minä ajattelin, että se tulee kumminkin tuolta samaan aikaan. Just E75. Just tuolta. Mut se ei ole mäellä. Elikkä seiva puoli mä pidän sen tässä. Eli silloin vasta puuttuu tuo yksi iso hevitankki tuolta. Tuo on todella ärsyttävä tuo paikka. Todella ärsyttävä. Siellä pystyy kämpimään niin äärettömän hevillä TD-llä tai sitten hevillä tai no millä ikinä haluaa kämpiä. Mitä ne tekee? Mitäkö toi LKV tekee tai IKV? T28. What are you doing? Ой, миксы. С этим покончено. Слушай, ламу, я какие-то флайфрики, а вообще без мидекелики. Сенай не мидя. Миксы той meni tuolta. Mä en tajua, tai miksi on. Kato, siellä on Saint Evil, pyhä Evil. Onko tää vielä täällä? No on täällä totta kai tuolla. Oho, meni läpi. Tuli aika yllätys. Vaikka sinä? No en tiedä missä meni läpi, koska tänne punaista voi olla tuosta alapelistä. Tässä vaiheessa voisi laittaa kultakurtiselle. Nyt sai vähän huonosti se tyrmässä. Etutela pyörä irti ja samalla hulliin sisään. Ne ei mennyt lähellekään sinne, meni pitirolle ovas. Jacki sillä vähän rikki. No mä saan ammuskelasti hovikseksi tässä näin. Space Time oli tosta. Ei mennyt läpi. Nyt sillä on telaikki. Meni nyt läpi siitä josta. Niin tällaista tää on välillä, mitä Ai, musta näkyy vielä osa. Siellä se kämpiä mä en oikein voi vaada asialle oikeastaan yhtään mitään. Muuten kuin ottaa spotit siitä. Jossain on sitten sit konekki vai luukku vai mikä siinä mistä toi. Saattaa mennä läpi. Tehtäis onneksi ei osunut minua. Nyt jos toi vielä niin kuin alapeltikin aika hyvässä kulmassa meikäläiseen.
Iskä mä en ampunut. Kroketto menee nyt sinne. Laitas vähän vauhtia tähän näin, koska tässä on sieltä näkin. Nelinkataan nopeus. Nyt ollaan sitten niin normaalilla 30 km tunnissa. Vähän sen soimilla, normaalisti ei tuolla kantaa vetä ihan tosta, mutta niin näkyy, niin panssoja voi se, mikä kaivaa, että suolemaan tästä lämmintä. Näin. Dudi, eli toi KV3, niin tää. Tonni Wu, hyvä juttu. Ja detailit on tossa. Tietysti se on tollanen pestivetankki mulla. Ja sen takia sitten tulee ihan kivasti noita juttuja. Ja sit tietysti tosta kai toi päälle. $18,000. Joo. K5-K3. Ja personalisen bonus. Eventti. Joo. Niin, hyviä tosta tuli. Eli se on 65,000. Ei ole montaa peliä pelata, niin saadaan sitten se tuplaputki menemään eteenpäin tässä linja. Näin. Ja kytkin nyt siis tuonne kameraan. Noin. Joo, eli KV3 ja tällä kertaa Pilsenissä. Ja niin. Tässä sitä taas mennään. Eikä sitä muuta voida. Laitetaan vähän vauhti. Speedikata 2. Ja taas hajeksi putkeen. Ja nyt ollaan hyvässä matchmakingissä. Hajoboihin niin näkee, no, on muutama kasi, mutta ne on aika kevyitä. Eli KV3 mä olen siis heveittää, mitä meiltä löytyy. Ja tää on pikkasen iskäjä tästä, koska tästä linjalta voi tulla kuulaa. Tästä voi antaa takaisinkin. Mutta mun täällä tarkkuudella ei kyllä kovin helposti takaisin, mutta se Stalin ohjaa kuulaa. Ja nyt vaihdettiin sitten toi takaisin AP. Ja tässä kai tässä on yksi kohta, mitä mä inhoan. Nää puskat täällä. Ja kaikki kämppi hillillä. Niillä on sitten taas niinku täällä tällainen kämppi ja täällä on toinen kämppi. Jaha, mä spottasin jonkun. Mulle tykkytoni sinne päin, no ei pystynytkään laittaa. Mutta se saa olla muitaan käymään itse katsomaan, mikä tää taikka B täällä on. Vähän huonosti ajettu. Ostettiin vähän sen hullia, eli pääsi helpommin alapeltiin ampumaan. Eli mä katsoin Taika P tänään 9.3.8 kanssa leikkiä. Taika P ei ole tullut, eli käännetään takaisin sitten toista kohti. Ja täysi. Ja niin, että sen on vaikka saanut just läpi. Ei näy. Tule. Leo menee äkkimään, on siellä. Puolet sen HP:stä lähti siinä. Mutta se on tiellä kuutan, ja sitten meidän IS hoiti sen. Nyt on sitten taikea B:n puolella. Ah, siellä. Se on tullut eteenpäin vähän liikaa. Nyt sulla on ongelma. Ja kääntää vähän ajamajasta kohti.
Ehditäkää mun tuonne. Ehditään. Näin, se on tuossa takaa ja se on tuossa joka puolelta. Ehditäkö? Ei, sen takaa olemme tehneet apua. Bling. Missä on puhelima? No, mä otan se sitten Apple-nautoksen jälkeen. Ja siellä on sitten myös HTC tai sun muuta. Mutta onks tää pois? Noin. Ja tuolla on tuossa tuollainen kämppi. Nää kämpit vois kyllä siis, näille vois tehdä jotain. Onneks meillä on sitä yksi arti. Mä en usko, että se keskittyy tänne. Niin jos se menee, no sitten menee minäkin kyllä. Et se on enemmän ammuttavaa. Ootiasesta mä en saas kovin helposti läpi täältä tai sydältä, koska penetreissä ei kovinkaan hyvä tässä loppujen lopuksi. Alapelti, ammutaan sinne päin. Ja jatketaan eteenpäin. Se on tela siinä vähän rikki. Nyt tähdätään. Se on superherkätty, mä en tajunnut sitä vielä tässä vaiheessa. Mullakin on toi, mutta mulla ei minkäänlaista miehestä, jos ei ole skammaskillit. 95 miehestä meinaa tuo. Kato, ei kuolla. Nyt high explosive. Jos ei muuta, niin se voidaan ampua HTC:tä, niin ehkä jotain saadaan aikaisemmin siihen. No heittää se muiden. No ei jätetäkään, se on selvää näkyvillä. Se vaikka kestää sitä osuma, että meidän ampua sitä. Ai, se on sitten taas, nyt mä en näe sitä rot. No nyt se on 27 hipää, kun se nyt kuolee sinne jonnekin. Ei. Kato, ajatellen. Otin vaan kiinni sen oikealla napilla ja annan tällä loppujen vasen napilla pohjassa. Näin. Ja täkki meni siinä samalla. Tällainen ottelu tässä. Nopea ja toi liikaa vastusta oli yhdellä suunnalla ja me voittiin senkin suuntaan. Niin se meni näin. No joo, KV3. Niin, bonus applied viimeinen meni siinä. Teams-koe tossa. Ja 10 000 tuli tosta. Eli näin. Sitten mä tein tuollaisen pienen vaihdoksen, että mä otin täältä sen komentajan pois. Ja vaihdoisin ton vanhan komentajan tosta, että mä saisin toiseen tankkiin sen huippuäskän. Eli näin. Aikata piipa. Noni. Kohta vaan pelata sen kanssa, eli todennäköisesti voi olla lussimista. Anyway. Tän päivän pelit. 7 victories, mutta en tullut muuta peliä. Tossa on laskettu 12, 13, 14, puolta. Tolleen meni ihan niin hyvin, mutta on tullut muutama tosi surkea ottelu. Joo. Näin. Niin, tuo jo. Ja viimeinen tähän, joo mä tiedän, että tää ei ole KV3, vaan tää on 703-2, eli 112 millisillä tykeillä. Eli ja nyt ollaan Fjordsissa. Ja ihan vaan siis sen takia, että se tulee menemään tähän tuplaputkilinjaan, tuo KV3. Se tulee olemaan 8 pielillä, niin se IS 2, whatever. Ja siitä tulee olla 2 putkivaihtoehtoa, tuosta 2 miljoonia, mikä tässä on kiinni, tai sitten 100 miljoonia, mikä on sitten tietysti tulitte nopeampaa. Ja sitten tulee IS-3, myös jo 2, ja sitten tulee ST1, eli ST2, versio 2 tai tällainen näin, niin tulee sitten se kymppitieliin. Eli näin. Ja totta kai mennään tähän suuntaan, koska ollaan heavy ja ollaan top tier heavy. Niin katsotaan, että tästä näin jonkun näkyviin. Ja mulla on high explosive putkessa. En saanut ketään näkyviin. Ja nyt katsotaan, tuleeko tosta.
Tällä ei kyllä kannata laittaa Xbox Live ekana putkeen. Koska tässä kestää ladata sen verran kauan, se 23 sekkaa vähintään. Eli vastassa pitäisi olla Emili ja kaksysi. Meillä on oma kaksysi. Katolta listaa. Minun vaihdon takaisin APC-läjään, eli siis noin mikulan tässä. Tässä on APC-läjä noin mikulana. Kultakuulana on sitten hiitti. Tuossa on noin tiedot noista. Ja vielä lataa toista putkea. Vielä ei mikään kiire lähtee. 0-3. Kohta on kiire. Eli koska 0-3 tilanne, niin nyt on pakko lähteä liikkeelle. Meidän pakko saada jonkunmoinen peli täältä aikaiseksi. Emil, tosta ei se tykkituonesta läpittö. Hyvä, se ei sun muu. Autoluode. Ja siitä yksi laukaus. Kato, Emil käyttää vielä OPCR:ää, eli kultakuulia. 4-3. Nyt odotetaan niin, että tämä aloittaa aikaan toisen putken kokonaan, ennen kuin mennään. No, ei mennäkään vielä, koska mä en halua tuolta Emililtä niin koko luun laitteeni. Tämä oli 10 tuosta AMX M445. Mä luulen, että se on ollut T2 siellä. 2-3 me ollaan tasotettu. Sillä ei kyllä mitään tekemistä ollut mun pelaamisen kanssa. Otas takaisin tää kivi tästä näin. Nyt kun mulla on näin päteviä nämä putket ampuu oikealla aikana. Jaha. Emil ei tuu sieltä, se on fiksu siltä, koska siinä vaiheessa ei ole enää hull downia ja sit voi vetää sitten sen hullista, eli rungosta läpi helpostikin. 3-4-4-4. Käydä sinne sitten pois. Noin. Au. Pakko paljata. Au. Nyt se on ampunut 2. Nyt lähti peuttamaan todennäköisesti lataan. Eli kimppuun. Ja nyt pitäisi olla tässä 9 sekuntia, joka ammutaan uudestaan. Kato, sä oot hyvin lähellä tota vesiajaa. Voi polosta. 1. Ai, yksi minä ammuisin tykkitoni. Mennes. Ei, älä käänny tänne päin, käy sinne päin. No. 5-7. Sinne jäi. Mä en kumminkaan tossa tappoo, koska toi tein kaksisi menee laukannut näköjään. Ja se saa tosta tapon näin. Au, kroketto. Taas noit hemmit ja autoloideit. Onneks kolmas dingattiin. Rikoseen. 6-7. Nyt mulla on oikea putki taas niinkun... Onks tää oikee? Nyt se näyttää... Joo. Kamera tekee pientä teppasta. Eli oikea putki mulla on käytössä nyt tossa. No toi on ihan liian kaukana. Kaksisi menee hyvin, kun sulla on hipaita, mulla ei. Aha, se on TD. Mikä täkkäs tuolla? Mä täkkäsin sen. Ai. Joo, vaikka toi poketta. Toi ampuu, nyt on mun puke. Saakutti. Nyt se tietää, missä mä ammuin. Nyt se varmaan tähtää tänne päin. Nyt mennään niin, että mä puskeen. Aha. Ja mä olisin tuon progettoon laukauksen. Ei.
joku muu ammusta. Hyvä. Tule tänne päin, tule tänne päin. Mä en edes tiedä, missä tuo paketto on, niin tuollainen paikka, missä voi oleskella. Noni. Nyt meni lataus, meni uusiksi kokonaan, koska mulla oli putkassa, niin toinen putka lataussa. Olisi pitänyt odottaa se hetki aikaa, mutta en taas maattunut. Eli siinä on tässä niin tankkisopettaja, mistä milloin pitää ampua ja milloin ei. Mulla on niin vähän hipoja, että mun on vaikea lähteä hyökkäämään. Tää on 7-8. Näkisinkö mä sen täältä? Puskan läpitte. Eli sit voidaan painottaa sen väärin, että mä en näy enää tästä puskan niin tuolla. Tupla! Ja ei mitään vaikutusta. Mun noin sammutaan. Oli toi kiva. toi kiva laukaus, mutta toi... Olisi pitänyt vähän ajatella ennen kuin teki. Mutta siis siksi, kun se oli vaan niin kivaa. Eli kyllä mä näistä tykkään tuplatykkisistä vehkeistä. Eli mä just olin vielä päättänyt, että mä en uutta linjoja enää aloita ollenkaan. Että pelataan ne linjat loppua, mitä on, mutta sitten tuli toinen. Niin... Toi tieto on, niin VG sai myytyä kyllä itseänsä nyt taas tässä. Kymmenen, me ollaan hyökkäämässä tuolta. Mä en tiedä, mikä toi isuus 22S on. Mutta ilmeisesti siinä on aivan, en kyllä siis osaa sanoa, mutta kun mä saan sitä läpi, niin helposti. Siellä on 3485, ja 28 on takapäiten, ei ole ollenkaan hyvä juttu, pitää käydä lankasemassa sitä. No, nyt T2 sille ei käy hepsästi. Niiden T2 on vielä aika hyvässä kunnossa. No ei enää, ne T2 osu siihen. Et ampu toisen kerran. Just kai mietin, että sitä on päässyt ampumaan hammutta. Ei sentään. Nyt tulee ylämäki, niin mennään pistää vähän lisää vauhtia. Pistää vielä vähän lisää vauhtia. Mielikäytä saadaan paikalla. Ja eteenpäin elämän mieli. Liiku. No ei. Mutta tuossa tällainen spesiaali tähän näin, mihin ollaan menossa ja niin edelleen KV3. En usko, että KV3 tulee uusia videoita. Eli sille ihan ypeä tehty, esimerkiksi hypätty tykki tuonne edellä käänteen 360 ilmassa ja joku päälle, niin ehkä sitten. Eli KV3 videot loppuu varmaan tähän, heti kun se päästät linjasta eteenpäin, niin se menee myyntiin. Eli varmaan ainut KV3 liittyvä video, toivottavasti tarpeeksi tietoa siitä, koska lisää ei tule. Jos mä sanon jotain väärin, no, sit mä sanon. Anyway, näin. Eli niin, ja hyvää uutta vuotta.